tervetuloa taas viikoittaisen tällä viikolla me pelataan tämmöistä peliä kuin Mitä on sun peiton alla? No totta kai, mitä siellä voisi olla? Jalat, maha, teepaita, hyvännäköiset alushousut, silkkibokserit, ynnä muuta. Mutta ei, tosiaankaan, tällä viikolla me runkataan niin saatanan lujaa, ettei tosikaan. Elikkä siis tää peli on kerrassaan ihan loistava. Tai siis loistava ja loistava, mutta tää on ihan helvetin hauska. Elikkä jotta lähdetään vähän pelailemaan tätä, mitä tässä pitää tehdä ja näin poispäin. Elikkä liikutaan vähän nappuloista ympäri kämppää sekä sitten hiirtä klikataan niin perkeleesti, että saadaan se viimeinenkin siemen sieltä nahkatykistä pihalle. Elikkä lähdetään liikenteeseen. Kaksi minuuttia aikaa saada... Vittu, katokaa nyt ton jätkän... Mummo perkele! Joku tulee pomuna piiloon. Voi vittu, kun ne jättää aina ton oven auki. Jättäkää mun olla rauhas! Nyt. Nyt. Täältä tulee. Joku tulee. Ei jumalauta, ovi kiinni, saatana! Lämpö karkaa. anna mennä. No. mä epäilen, että tää kaveri on varmaan uskovaista perheestä, koska tää homma ei oo niinku sallittua. Nyt vittu ovi kiinni! Vitsi vähän. Mitä? Paska tuli housuun joltakin. What the fuck? Voisit koputtaa, saatana. Siis oikeesti ihan mahdoton niinku selvitä runkkaamisesta. Oikeesti 2 minuuttia aikaa. Tää jätkä ei saa 2 minuuttia olla rauhassa. Miten niinku... Siis jumala, tää perhe on sairas. Antakaa nyt herran jumala tällaisen aikamies pojan ole rauhassa 2 minuuttia. Enää minuutti! Ei ois enää paljon. Ei mitään, vittu, mitä täällä? Ei jumalauta, nyt se on... Ei vittu! Mitenkä saatana jätkä oikeesti? Se vetää niin lujaa, että se syttyy tuleen! Miettikää niitä palovammoja, ei varmaan tee mieli runkata muuta kuin heti uudestaansa. Ja nyt ollaan niin lähellä, nyt ollaan... Fiilikset ei oo vielä mennyt! Oh, yes, sieltä! Mitäs nyt? Fight. Siis... Okei, tätä mä en ymmärrä. Miksi tässä pitää vääntää välillä kättä? Aluksi runkata ja sitten väännetään kättä jonkun randomin kanssa. Okei, tässä ei oo mitään ideaa. Okei, nyt se on vähän niinku mä, tietokoneella ja... Mitä vittua? No niin, vaari, hei, pialle täältä! Mene nyt helvettiin, saatana! Täällä on homma kesken. Okei, joku tulee. Okei, vähän uudemman näköinen iskä. Sama kaveri, eli siis tää on pantu johonkin koulukotiin tai johonkin toisille kasvattivanhemmille, koska ongelma on ollut tää jatkuva runkkaaminen. No ei! Mene nyt äijä pihalle täältä, helvetti! Mä pelaan täällä World of Warcraftia. Katokaa, mikä va... Okei, mutsi, ovi kii. Mulla on 30 sekuntia enää aikaa. Hoita tää homma loppuun. Jes, sieltä se tuli! Lopuksikin se paukku lenti! Woo! Jes! Okei, sairaalas. Mä vedän hettään niinku tällä moodilla. Anna mennä, hyvä paikka. Joku tulee. Ei! Ethän sä voi jättää sitä ovea auki. Ei sairaalas voi jättää ovia.
vittu, katotaan mikä tahti! Joku tulee, sänky hajoo. Toi sisko taas, vittu mene pois! Joku tulee. Mitä? Ei mene pois nyt täältä! Oishan toki toi hoitsukin voinut mut hoidella, mutta mä tykkään mieluummin tehdä tää ihan ite. Täs uuden saatana rikos on sairaalansa. Joku tulee. Ei kun mene pois nyt tai hoitele mut helvetti. No niin. Anna mennä. Jees! Sieltä kolmannen kerran! Okei, mikäs täällä on? Vähän vielä! Jees! Sieltä, kiitos! Okei, punttisalilla! Päästä punttisalin! Joku tulee. Mutta oikeesti, kuka vittu menee runkkaamaan punttisalille? Mulla on. Godlike! Woo! Eiks täällä saa muka runkata rauhas? Nyt oli kyllä lähellä! Nyt! Jes ja taivasta kohti! Mahtavaa! Okei, mitäs tää kaveri on? No niin, joulun kuusen alla. Eipä siinä mitään. Joku tulee. Mitään ei oo tapahtunut, mitään. Mene sisko helvettiin täältä. Mitään ei oo tapahtunut, takka tulee loimus ja kuusen alla. Mikä sen parempaa, mutta jos siinä päästellä. Päästellä jompaan kumpaan kätheen. No niin, otetaanpa sit oikein mone päälle. Joku tulee. Ei toi sisko on kyllä rasittava. Mä kyllä tiedän, mulla on itellä kaksi pikkusiskoa, mutta ei ne nyt näin rasittavia. Olette ne nyt kahden minuutin aikana monta kertaa käy. No nyt pukki perkele! Lähe vetää täältä! Täällä on kuule lahja mulla housuus. Joku tulee. Ovi kiinni! Oikeesta täytyy sanoa, että pojalla on kyllä pääs vikaa pikkusen, koska sen pitää oikeesti runkata ihan joka paikassa. Sisälle! Yes! Ja sotketaan joulukuusta tai koristellaan oikeesti. Nyt rupeaa olemaan jo tosi tiukka. Ja saattaa johtua ihan siitä, että mulla ei enää käsi toimi. Kuinka monta vastustajaa tässä pelissä on? Tai muutakaan kenttää. Koska musta rupeaa tuntumaan, että mulla on voimat ihan... Ihan niinku siis, mä oon ihan voimaton. Mulla on käsi ihan tunnoton jo. Mä en pysty! Herra jumala! Vähän vielä! Yes! Siis tää menee ihan oikein. Oliks se siinä? Siis vitsi, tää menee kyllä ihan oikeesti, tää menee niin vittu suorittamiseksi. Siis mulla on käsi ihan maitohapella, aivan niin kuin olisi ollut oikeesti monta tuntia salilla. Mutta ei mitään, me varmaankin... Siis me päästiin tää peli läpi. Siis tää oli tosi lyhkäinen peli, mutta älyttömän hauska, ei voi muuta sanoa. Siis mitä saa eurolla? Ei mitään, mutta saapas oikeesti. Kannattaa kyllä ihan hankkia, tää suosittelen suuresti. Tenho suosittelen. Ja tässä oli varmaankin tämän viikon pelaamiset. Ensi viikolla pelataan taas jotain ihan täysin uutta, jotain ennen näkemättömän hauskaa peliä. En tiedä vielä mitä, mutta se nähdään ensi viikolla. Jos dikkasit, muista supata, tykätä, jakaa, ihan mitä vain, kommentoida. Ja ei mitään, ensi viikolla nähdään uudestaan. Tenho kuittaa, morjesta!